Friends. Ja tervetuloa jokiseikkailulle. Tänään on tarkoituksena meloa Pikkalan jokea ylös Viktreskjärvelle. Ja sieltä sitten takaisin tän merenrantaan, josta mä hetki sitten lähdin liikkeelle. Tämmönen puolipilvinen miellyttävä kesäpäivä tässä näyttää olevan. Rehevää jokea ylävirtaan tässä nyt sitten painellaan. Tätä Pikkalan jokea tai sen jatkeena olevaa Siuntiojokea on jopa jossain teksteissä tituleerattu Suomen Amazoniksi, mutta se nyt lienee jonkun verran niin sanottua Lapin lisää, mutta tosi rehevä kasvillisuus tässä jo heti kärkeen on. Ihan miellyttävältä näyttää ja tässähän ei tälleen kesäaikaan ole käytännössä virtausta kumpaankaan suuntaan, niin melonta on hyvin lepposaa. Kunhan varoo vaan tuolta vedestä törröttäviä teräviä keppejä. Tai muuta kuin tervetuloa retkelle mukaan. Tämä jokihan kulkee pääosin tämmöisen peltomaiseman keskellä, mutta tässä on sen verran jätetty tämmöistä lepikkoa ja kasvillisuutta tähän puron varteen, että sitä ei juurikaan täältä alhaalta edes huomaa. Kuuluu tietysti nyt tuolta vähän jotain raksakoneiden ääniä, mikä paljastaa, että ei olla ihan syvimmällä erämaassa. Tämä on semmoista meikäläisen tyyppistä melontaa, kun tämä on tosi rauhallista. Semmoiset tiukemmat koskisetit saa ehkä jäädä sitten nuoremman katraan heinäksi.
Kohta alitetaan toi Hangontie eli valtatie 51. Siinä on vähäksi aikaa liikenteen melua ihan kohtuu reippaasti. Tässä aukeaa tämä Viiktresk. Mikähän lienikään järvi. Yritän löytää tästä kallioilta jonkunnäköistä evästaukopaikkaa. Siinä on joku entinen laituri. Riittäisiköhän se mulle vai pitäisikö nousta tuonne kalliolle suosiolle? Tyyppis katto. Ai ai. Alkaa olla taas retken kohokohdan, eli lounaan aika. Tuohon vanhaan laiturin raatoon pääsi ihan hyvin rantautumaan. Ei se nyt ehkä mikään kauhean sulokas ja sujuva rantautuminen ollut, mutta rantautuminen kuitenkin. Oho.
yllättävän paljon toi laskee. Ilmeisesti toi vetskari läpi tota vettä. Mä yritin laittaa nyt tommoset pakkausteippiikin, mutta laitoin sen vasta sen jälkeen, kun se oli vähän kastunut se vetskarin ympäristö, niin en se sillä sit oikein kunnolla pysynyt. En mä tiedä, onko se nyt muutenkaan mikään toimiva ratkaisu, mutta se olisi semmonen aika edullinen ja helppo konsti. Mä kokeilin sitä siis kotona. Siellä se tietystikin olohuoneen lattialla toimii ihan hyvin. Tomaatti mozzarella leipä ja sinne väliin pehmeitä vuohenjuustoa ja pehmeän savun makuista vuolukanaa. Turha varmaan sanoa, että oli taas nälkä. Niinhän se on aina. Jälkiruoksi on taas tälläkin kertaa jäätelöä. Daimjäätelöä. Jälkiruokapainotteisen 3 ruokalajin aterian ruunaa, eli kruunaa, kahvia, keksi. Hevonen ruunataan ja kuningas kruunataan. Ja ateria myös kruunataan. Ei ruunata. Tuolla vastapäisillä korkeilla kallioilla olisi varmaan aika hieno paikka syödä eväitä. Jos tuonne vaan pääsis rantautumaan tuon ruovikon läpi.
Jepulis. Ennen virkistystauon jälkeen lähdetään melomaan takaisin päin tätä jokea. Jos tämän Viktreskjärven ylittäisi tuonne toiseen, eli pohjoispäätyyn, niin sieltä jatkuisi sitten Siuntionjoki, josta voisi jatkaa melontaa toki eteenpäinkin, mutta mä en nyt tällä reissulla lähtenyt kilometrejä sen kummemmin nielemään. Sitä paitsi tämän järven yli joutuisi tulemaan vasta tuuleen. Nytkin jo huomaa, että tässä järven päädyssä niin se ehti pikkasen haukata toi tuuli, joka tuolta etelän suunnalta tulee, niin ottaa heti eri lailla vastaan kuin tuossa tulomatkalla. Saa nähdä, kuinka paljon tuossa joessa on tuota vastatuulta noilla leveimmillä osuuksilla, mutta tuskin se nyt kovin paha. Onko se kuitenkin menee siellä puuston suojissa jossain määrin ja vähän mutkitteleekin. Tuttuun tapaan ruokatauko tekee aina hyvää. Näin tälläkin kertaa. Se on kyllä todella komeet nämä järviruokokasvustot. On jo miestä korkeampaa ruovikkoa tuossa. Tuo on kyllä aika hienossa oivakatoksessa. Tämä Pikkalajoen suulla on mielenkiintoinen sikäli, että siellä on tämmöinen pato- ja sulkuportit käsittänyt niin, että se ei ole niinkään mikään veden korkeuserojen tasaamiseksi, vaan ihan lähinnä sen takia, että tämä makea jokivesi ja sitten tuo suolainen merivesi ei sekoittuisi. Mä lähdin nyt kuitenkin tänään liikkeelle sieltä sulkuporttien joen puolelta, eli en mennyt ollenkaan läpi niistä. Se on kyllä muuten pakko sanoa, että kyllä aika pikkasen on kullannut muistoja. Sitä on varmaan about 20 vuotta, kun mä oon tämän kerran käynyt melomassa. Silloin meidän vanhempi poika oli varmaan, olisikohan ollut 3, no maksimissaan 3, koska nuorempaa poikaa ei silloin vielä ollut. Niin vuokrattiin tuosta justiin kajakit ja mä olin pojan kanssa kajakki kaksikossa ja vaimo oli sitten yksikössä. Varmaan melottiin tää suurin piirtein sama reitti. Mulla oli jotenkin muistikuva, että tää on huomattavasti kapeampi väylä ja jotenkin enemmän semmonen mystinen, että tää olisi suorastaan semmosessa lehväkatoksessa koko ajan. Tuolta reunoiltahan kyllä noita vaahteroita ja leppiä kaartuu aika pitkällekin tänne päälle, mutta ei tämä nyt ihan semmoisessa lehvästötunnelissa mene, mitä ehkä muistikuvat kertoilivat. Ja toinen juttu on kyllä sitten se, että toi liikenteen melu tuosta 51:ltä niin kuuluu oikeastaan koko matkan enemmän kuin mitä mä senkin osalta muistelin. Ei siis mitään moittimista, ihan mukava tässä on ja todella rentoa ja lepposaa melomista, että ei voi valittaa, mutta noin muistikuviin nähden, niin ne aina vähän sitten saa semmoista väriä vuosien mittaan. Tämä
Tää kun menee tänne sivummas, niin saa tämmöstä Amazonasin tunnelmaa. Täällä lehmäkattojen alla, täällä on aika paljon noita kaatuneita runkoja, mitkä tulee osittain tuolla veden alla aika pitkällekin. Ei viitti tämän Backcraftin kanssa mennä ihan sinne kovin reunalle niitä haastamaan. Mulla rupeaa lähestymään tässä viimeiset mutkat ennen maali suoraan. Erittäin lepposa tapa viettää kesäpäivä on tämäkin kyllä. Pistää vähän vaihteeksi yläkroppaa töihin ja antaa jaloille huilia. Eikä paina mikään myöskään hartioilla. Oikein rento ja hyvä reissu. Kiitoksia kun katselit videota mukana tänne loppumetreille asti. Katsotaanpa taas mitä tässä kesän mittaa vielä muuta keksii. Tältä Pikkalanjoelta, niin se on morjensa.